Kuvittele, että sä lepäät riippumatossa, joka hiljaa keinuu ees taas luonnon keskellä. Hengitä syvän sisään ja hitaasti ulos. Sulje silmät. Tunnet ensimmäisen sakrasi jalkapohjien alla, joka on maatähti kolmio, niin että kolmion kanta on vasten sun jalkapohjia ja kolmion kärki menee äitimaa energiaa. Tunnet, miten tämä chakra, maatähtisakra, maadoittaa sinut välittömästi. Tunnet kehosi rentoutuvan. Tunnet olosi turvalliseksi. Tunnet, että sun jalat ja polvet rentoutuvat. Tunnet vatsan ja lantion ja alaselän rentoutuvan. Tunnet käteesi sormenpäitä myöten rentoutuvan. Tunnet niskan rentoutuvan. Tunnet yläselän rentoutuvan. Tunnet pään ja kasvosi rentoutuvan. Tunnet koko kehosi rentoutuneen. Riippumatossa keinuen hiljaa ees taas. Näet nyt valkoisen valon kehosi ja energiakenttäsi ympärillä. Tunnet valon enkelit ympärilläsi. Ja näet, miten enkeleiden siivistä lähtee putoamaan valkoisia, kevyitä höyheneitä ympärillesi. Tunnet syvän rauhan ja rentoutumisen. Tunnet syvän rakkauden, jota sydänsakrasi lähettää sinulle. Tunnet kehosi täysin rentoutuneena ja täynnä luojan parantavaa hoitoa. Kuulet kaunista enkelimusiikkia, joka solutasollesi kulkeutuu. Olet nyt täysin tietoinen hetkestä ja viestistä, jonka sielusi antaa sinulle nyt. Kuuntele viestiä ja vietä aikaa tässä energiassa sinun sielusi ja luojan parantavan huolenpidon kanssa. Hengitä syvän sisään ja rauhallisesti ulos. Ja vielä kerran hengitä syvään sisään ja rauhallisesti ulos. Ja huomaat kehosi rentoutuneen täysin. Mielessäsi on sielusi antama viesti ja olet siitä riemuissaan ja kiitollinen, että sait kuulla tuon viestin.
onnellisuus levittäytyy sun ympärille, sun kehollesi, sun solutasollesi saakka. Aloita nyt liikuttelee käsiäsi ja jalkojasi, venyttelemään sun kehoa siellä riippukeinussa. Ja availla silmiä. Tai voit myös jäädä hetkeksi lepäämään ja jatkaa olemista siellä riippukeinossa. Tunnet olemuksesi olevan täynnä positiivista energiaa. Tunnet itsesi kokonaiseksi, omaksi itseksesi. Ja kehosi on tasapainossa. Sano lopuksi itsellesi, olen terve, olen tasapainoinen, olen onnellinen, olen kiitollinen ja hyväksyn itseni täysin ja rakastan itseäni. Kiitos, kiitos, kiitos. Voit valita, että jäät joko siihen riippukeinuun olemaan ja lepäämään hetkeksi. Tai voit valita, että nouset ylös päivän askareisiin. Tunnet ja aistit, että olet täydellisesti rentoutunut ja sinulla on hyvä olla. Ja sinulla on sielusi viesti mukanasi. Kiitos, kiitos, kiitos.